No niin. Nyt on se iltakuvausta vielä. Tai mitenkä se tämä kamera sitten illalla pärjää. Onhan täällä pikkusen katuvaloja, mutta kuitenkin niin. Nyt säkkipimmässä kuitenkaan, mutta tämmössä hämärässä. Että mitenkö se tämä Sony siellä sanoo ja nää. Mutta nythän mulla on kameratilanne se, että mulla on tämä Sony, sitten mulla on Canonin pokkari, 2 GoProta ja sitten on vielä se Sony Action kamera, jos siihen se oikein linssi hankkisi, niin siinä on nyt vähän joka tilanteeseen sitten. Sitten löytyy kamera, että sitä pitää vaan sitä kalustoa olla, että pärjää ja voi näihin kanssa sitten kikkailla, milloin mitäänkin kuvata. Saatana. Ja männöhän niitä. Moneskohan kamera tämä olisi? 5 vuodessa. 6 vuotta, kun minä olen nyt rukannut kesällä. Taitaa olla 12 kamera. Ehkä. On niitä soittanut. En muista. Tää on niitä yli 10. 10 erilaista kameraa. Tää on ainakin ollut se. Blokkaksen. Siitä asti kun aloitti, niin käytössä. Ja. Mitäs muuta? Mitähän muuta tuota kertos? Kertos tähän illan päälle. Joo, se on sitten tulee vene tullut. Se on Espoossa se minun vene, että sieltäpä se pitäisi lähteä sitten hakemaan sen meikäläisen vene. Että minähän on Tahvon kanssa siellä sitten, että no ei se enää, missä sinä oot siellä. Niin pitäisi lähteä se vene sieltä hakemaan. Ja no onhan tässä vielä aikaa, että ennen kuin tuo pilikkihommat on täydessä käännissä, mutta kuitenkin niin. Saa sitten pikkuhiljaa ruveta varustelemaan venettä ja sehän mennöö tarrotuksen kautta sitten, että siinä tullaan ihan koko tarrat kylykkiin ja näe, että ja varmaan aika piakkoon, kun minä haan sen, niin mennään sitten tarrotuksessa ennen kuin sitten ensimmäistä kertaa laskoo vettelen. Semmonen kuvio on siinä. Ja siihen tullaan tietenkin niin sitten yhteistyökumppaneita sun muita tarroihin ja tai siihen nimiä kylykkejä plää plää plää. Kyllähän tokkainen älyvää se, että mitenkä se on kuvia männö niin. Mutta ehkä siinä. Katsotaan mitenkä se tuosta etenee asia. Oi. Selkä on kippe, kun on tullut nussittua niin paljon. Kehko on selkä, kun ei joutunut jyysemmän. Niin. Kyllä se vähemmästä ihmisille rupeaa paikat hajoamaan. Sitä kun ikkeä tullut, niin ei sitä jaksa ennen. Samalla rynkytte kuin nuorena, mutta
Mutta kyllä se nyt helposti tuommoinen 2-3 tuntia männön ajassa, että ei, ei tässä kuitenkaan niin vanahoja olla, että nuorempanahan se meni 5 tuntia, 6 tuntia, mutta nyt on vähän joutunut karsimaan siitä, että ei jaksa ennen kuin sen 2-3 tuntia. Semmosta se on. Semmosta se tämä elämä tahtoo olla. Kyllähän työ ihmiset tiedätte nämä elämän kuviot. Viiksetti piti leikata. Nyt joutuu nuo viikset leikkoamaan, kun se on kun tuota pillua nuolloista, niin ruoa pistely, tai vaimolaisten pistelyä niin vituusti pilluun. Oikki kun kunnolla nuollon, niin en oo pillun reikä mennä sitten ruoille, kun viiksillä kutittaa. No, semmosta se on. Semmosta se on. Mutta joo. Lopetellaan pikkuhiljaa näihin kuvia ja tunnelmia. Kato, tätä näkyykö siltä mitään tätä ruumusta tiellä hämärässä vai eikö sitä enää. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.